Elikkä todellakin siinä kävi nyt niin, että meidän kiukaasta hajosi vastus. Elikkä sieltä tuli todellakin tällaisia pätkiä tuolta sähkövastuksesta. Eli perjantai 13. päivä kävi meidän osalla erittäin hyvin toteen. Täältä on nyt purettuna tuota niin kiuaskivet jo pois täältä. Ja tää on vähän tässä loppuvaiheella tämä purkuoperaatio, mutta se nyt ei paljon asiaa auta. Siihen ei tuota niin tarvittaisi sitten kuusi kiuas vaan, ja tuota niin siinähän se ongelma nyt sitten onkin. Onneksi lötkö ja ahti on purkaneet kiuaskivet, käyttivät mersua apuna siinä. Niin. Kyllä. Mutta siinä meni oikeastaan meikäläisen ainut rentoutuskonsti. Näin. Mutta se on elämä. Hyvää viikonloppua. Hei hei.